Tässä on nyt pari kertaa otettu aluksi, että joo, alusta taas. Mä oon, no sanotaan vaikka nyt koko nimi Syyne Vilbakka, YouTubessa tunnettuna nimellä Remutar. Sitten oli DeviantArtist Finland Wolf ja sitten oli yksi, joka oli Hellboy Touch. Mun piti muuttaa ne kaikki samaksi, mutta ai! Ovi. Älä koskaan jalkaa autoi ove väliin. Au. No joo. Tässä on mun auto tavallaan. Mä hankin uuden radion, niin mulla on puhelin samassa. Turvallisempaa, kun mun pitää ajaa pidempiä matkoja. Se on työauto tää oikeastaan. Tää on mun ensimmäinen auto plus työauto. Ja tässä on mun vanha radio, Pioneer. No, mä tiedän. Variksella sais heittää Pioneeria. Ei oo mikään häävimerkki. Alppiini on sitä, jota mä tykkään käyttää. Tää on sitten ihan upous. Uudinta mallia, mitä sai käsiin. Paljon rahaa meni. 200 € kauaa kesti. Toimiiko se? Joo. When all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Ihan hyvä auto, sit toi vaihtaa väriä jossain vaiheessa. Siinä on moottorivikavalo palaa, tiiän. Tää ei oo ihan kunnosta auto. Reading the tits of the engine. Anteeksi, mä oon kattonut paljon britannilaisia auto-ohjelmia. No, tässä on autosta. Täällä tuuloo ihan hirveesti. Vanteet uudet. 400 €. Ja takaluukus mulla on oikein kunnon subwoofer. Aito Alppiini. Tää on vaan se Ground Zero vahvistin. Toikin on Alppiini. No ja sinistä välkkyy. Sininen on mun lempiväri. Joo, tuollakin on valo ja se näyttää hirveen hienolta yöllä. Siis ihan mahtavaa yöllä. Yöllä kun on jossain mökillä, juo kaljaa ja supparit täysin. Tung tung tung. Mutta nyt se on kyllä ihan pienellä vaan. Ja tää paikka, johon mä oon, niin tää on vanha tai vielä käytettävissä oleva ampumarata. Ikkunakin tuli tummennettua tässä autossa. Mulla on vielä tää ruma antenni. Toi mun pitää kans vaihtaa vähän parempaa, mutta ei tässä autossa nyt paljon oo muuta sanomista oo. Noin moottoriäkkiä esitellä ja tossa toi Pioneerin laatikko. No siellä on vähän lehtiä alla. Älä kato mitä lehtiä. Älä kuule. Tässä on moottori 1,6 litran sama, tai no ihan samahan se mulle on. Mulla pitää vaan olla säästäväinen moottori, kun mä ajan niin pitkiä matkoja. Tossa menee pikku virityksi, kun katsoo tota johdon paksuutta ja tota johdonpään paksuutta, että mulla tää meni oikeastaan vähän väärin, kun toi ottaa oikeastaan vähemmän virtaa kuin tää. Niin tuntuu siltä pian, että konepelti lentää, mutta tää on ihan kunnossa oleva 1,6 litraa kone. Jessus, jääkin jotain väliä. No ei kai siinä sitten mitään, että siinä on mun auto, ihan hyvä kone. No sitä paitsi joku matkakaveri. Mulla oli sellainen pieni haskipehmolelu täällä vähän takana. Pitäis sammuttaa toi radio ennen kuin akku. No joo. Mihin se on? Fluffy! No! 4. No 4 minuuttia on nyt pitänyt kestää tätä. Että
Joo, mun auto. Eipä, tää oli mun ensimmäinen YouTube-video, että tässä tulee olemaan hirveästi virheitä ja kaikkea. Mä tuun enimmän miten tekemään kaikkea kauhuelokuvia, kauhupelivideoita, kun mä saan sydänkohtauksia ja juon energiajuomaa ja mahdollisesti mitä liian muuta tabaskoa. Ja sitten saa nähdä mitä tapahtuu. Tää oli mun ensimmäinen. Mä tuun puhumaan englantia enimmäkseen niistä muissa. Ja hyvää päivän jatkoa. Joo, tää meni ihan pieleen, mutta ainakin se on jotain. Jostakin pitää aloittaa.